Pelataan viides erä. Ville Koskinen syöttää 0-0. Let. Yksi, nolla. Se olisi ehtinyt lyödä sen. Pelataan kuitenkin let. Vasemmalta 1-0. Kaksi, nolla. Kolme, nolla. Väärin. Neljä, nolla. Viis, nolla. Väärin. Vaihto, 1-5. Vaihto, ei kiroilla. Vaihto, 6-1. Vaihto, 2-6. Kolme, 6. Vaihto 7-3. Vanha. Vaihto 4-7. Viisi, seitsemän. Vaihto 8-5. Vaihto 6-8. Väärin. 7-8. Tasan 8.
pallo. Yhdeksän, kahdeksan. Kymmenen, kahdeksan, erä ja ottelupallo. Väärin. Erä Pentikäiselle 11.8 ja ottelu 3-2. Kiitos.